Seuraava biisi kertoo päättämättömyydestä. Tai kertoo levottomuudesta. Tunteesta, joka arjessa monta kertaa painetaan tonne sisälle. Ei anneta itsemme olla irrallaan, vaikka välillä se olisi aika terveellistä. Mulla on sellainen fiilis, että tää voisi olla se ilta. Tää voisi olla se keikka. Tää voisi olla se biisi, jonka aikana voitaisiin olla vähän irti. Ja siihen on tietty metodi, miten päästään toivottuun mielentilaan. Tehdään tälleen, että nostetaan jokainen oikea nyrkki pystyyn. Oikea nyrkki pystyyn. Sitten tehdään näin. Mulla vaan yks, sitä ei saa särkeä.